Mitä varten? Munat ovat kennoissa niin kuin linnun munat pesässä. Aikanaan pikkumehiläiset kuoriutuvat niistä ulos. Olinko minäkin tuollaisessa munassa? Olit. Katso, miten työmehiläinen panee jokaiseen kennoon yhden munan. Toinen mehiläinen sulkee sitten kennon vahalla. Nämä työmehiläiset työskentelevät pesän sisällä. Ne rakentavat kennoja ja vartioivat munia. Niillä on hyvin paljon työtä, sillä kuningatar munii suuren joukon munia joka ikinen päivä. Et varmaan enää muista, millaista oli olla munassa. Oi hyvä tavaton, mitä se lapsi nyt on keksinyt? Onpa raskas. Annistuin! Siinähän sinä. Näitkö, Cassandra? Minäkin osaan. Vain yksi muna yhteen kennoon. Miksi? Jos niitä olisi kaksi, ne voisivat jutella keskenään. Voi ei niiden ole tarkoituskaan jutella keskenään. Mehiläiset kasvatetaan tekemään työtä. Olen huolissani sinusta. Pienessä päässäsi on niin kummallisia ajatuksia. Minusta on hyvä ajatus panna kaksi munaa yhteen kennoon. Satojen vuosien kokemukset ovat osoittaneet, että yksi muna on parempi. Miksi? Kennot voitaisiin rakentaa isommiksi, että niihin mahtuu enemmän munia. Mennään nyt jo eteenpäin. Mikä tuoksuu noin hyvältä? Minulla onkin jo nälkä. Se on hunajaa ja se onkin tosi hyvää. Liikuttaa tätä, vaikka muut jaksavat. Ei anna olla. Se on aivan liian raskas sinulle. Onko se kaikki hunajaa? On. Keräämme sitä talvivarastoon. Maija, heti pois sieltä! Voi Cassandra, tämä maistuu niin hyvältä. Sinä vasta olet vaivalloinen lapsi. Olet oikea sottapelle. Una ja kamalan tahmeata. Tule nyt jo. Nyt olette jo tarpeeksi vanhoja menemään ulos katsomaan taivasta. Tähän on tietää, mikä se taivas on. Sano heti! Odota, kun ehdimme ulos. Sitten kerron sinulle kaiken, mutta älä kuvittele, että ulkona on yksinomaan hauskaa. Pienen mehiläisen ei pidä liikkua siellä omin päin. Siellä on hyvin vaarallista. Joka hetki on oltava varuillaan. Minä tiedän, olen ollut tällä luokalla ainakin 2 vuotta. No sitten tiedätkin, että tämä ampiainen on meidän pahin vihollisemme. Ampiainen on 10 kertaa suurempi kuin me. Sitä on syytä varoa. Älkää pelätkö, pikkuiset. Menkää vain rauhassa paikoilleen. Ne ampiaisia ei ole mehiläispesän sisällä. Ei teidän tarvitse täällä niitä pelätä. Tämä on sammakko. Älkää koskaan lentäkö liian matalalla veden yllä, koska se saattaa käydä näin. Sammakolla on hyvin pitkä kieli. Moi, ei tätäkään tarvitse pelätä. Eivät sammakot tänne pääse. Tarkoitatko, että meidän pitää varoa paikkoja, jossa sammakot elävät? Aivan niin, Ville. Oletko sinä Ville? Olen. Taidat olla hyvin viisas. Olen kuullut Cassandran opetukset jo monta kertaa. Olen Maija. Oletko kuullut minusta? Oletko sinä se, joka kyselee niin paljon, että toiset aivan hermostuvat?
Maailma voi olla hyvin julma paikka. Esimerkiksi sateella on hyvin kolkkoa. Silloin on paras lentää kotiin ja suojautua lehden alle. Mitä siis pitää tehdä sateen sattuessa, Ville? Ne pitää pysyä kotona. Entä jos ei pysykään kotona? Mitä silloin tapahtuu? Rakas lapsi, juurihan minä selitin. Mitä tuo hirveä melu? Pysykää paikoilla ja ne käy katsomassa. Mikä hätänä? Mitä tämä tarkoittaa? Maija, älä mene. Tule heti takaisin. Minä menen ulos. Ei, Maija. Tule takaisin. Ulkona on vaarallista. Mitähän tuolla melutaan? Mitä täällä oikein tapahtuu? Oi, älä itke. Eivät asiat niin hullusti sentään ole. Te toiset, siivolla siinä. Ville, sinä olet vanhin. Sinä vastaat järjestyksestä. Kuulittehan, mitä vartija sanoi. Minä olen pomo. Teidän pitää totella minua.